on ihan kädestä uskolla tyttöös puristaa. Haloo? Oot sä niin huumas, että sä et kuule, mitä mä puhun? Eikö sun meidän siellä kanssa keskittyy illan matsiin? Se on Elvis aika tärkeä. Jos voitaan tänään päästä pelaa eurooppalaisia jengejä vastaan. Niinpä. Ja vihdoinkin ison maailman scoutit pääsee näkemään haukkalampojan kuin maagisen kosketuksen kiekkoa. Sut ne kykyjät sieltä huomaa ainakin ihan varmasti. Ja jos ei, niin mä voin antaa katsomusta vinkiä. Mitäs pisteet tässä sulla jos maa? Parempi tehdä parikin. Meillä ei ole varaa hävitä tätä peliä. Mä en tajua jääkiekosta mitään. Mutta toivottavasti te voitatte, kun se on teille noin tärkeetä. Ei se mitään toivoa tarvita kuin taitoa. Mun ja tämän meidän kapun pitää vaan pelata unelmapeli, niin sit ollaankin huipulla. Tolle kapteenille se lätkämällä täytääkin olla vaan erään asian jatke. Mä tuskin se silläkään mitään erikoista aikaa. Lori, hei! No Feno on nytte! Haloo! Mitä hittoo sä touhusit? Äijä oli koko peli ihan ulapalla. Ei vaan kulkenut tänään. Ei vaan kulkenut tänään, on siinkin meillä kapu. Tai itse ton pelin jälkeen yksikään scout ei katokaan meihin päin. Sut ei oo mihinkään. Hei Janne, hei ja... Mitäköhän Lari ja Janne peli meni? No ketä kiinnostaa? Ihan niinku koko maailma riippuu siitä, että meneekö kumilätkä maaliin vai ei. No niin, oot sä valmis? Joo, eikö menoks? Moi. Onks Seljas kotona? Tuo. Hei, sulle tuli vieraita. Moi. Moi. Ette ikin arva mitä. Mä näin Larin. Mä sain siitä aika hyvää pilkamärmatskua. Voidaan kostaa sille jo kunnolla. Kiitti. Tässä olisi vähän piristystä. Ei maista. No eikä teidän tulevaisuus nyt yhteen matsiin kaadu. Tuleehan niitä uusia. Mutta ei noin tärkeät. Koutsi jatkat tehdä syystä mulle vihasi. Koska ollut noin huono? Mulla on ainakin ihan sama, että sä viis maalia vai et yhtään. Sä oot silti paras. Kiitti. Mut on tagettu ehkä video. Mitä hemmettiin?